älykkäästä suoratoistopalvelusta. Olisi tosi ihanaa, jos sä kävisit kuuntelemassa sen ja toivottavasti nähdään keikoilla. Hyvää päivää uutisista, jotka toimittaa Pauliina Ainosoja. Pohjois-Karjalan käräjäoikeus on tuominnut 3,5 vuoden vankeuteen miehen, joka puukotti toista miestä keskellä päivää Joensuun Prismassa viime vuoden lokakuussa. 50 syytetty ja 40 uhri tunsivat toisensa ennalta ja heillä oli oikeuden mukaan molemminpuolisia kauloja. Koska osapuolten muistikuvat tapahtumista olivat epäselviä ja poikkesivat toisistaan merkittävästi, keskeiseksi näytöksi jutussa nousi valvontakameran tallenne kaupan käytävältä. Öljyn ja sähkön hinnan nousu on lisännyt korvaavien lämmitysmuotojen kysyntää. Erityisesti ilmalämpöpumppuja asennetaan nyt ennätystahtiin. Samalla niiden toimitusajat pitenevät ja hinnat kallistuvat. Lämmityskustannusten nousu on saanut monet omakotitaloasujat ja talonyhtiöt pohtimaan vaihtoehtoja asunnon lämmitykselle, sanoo Kiinteistöliiton energia- ja ilmastoasioiden johtava asiantuntija Petri Pyls. On öljylämmitystä, on sähköä, mutta on myös sitä kaukolämpöä. Hyvin moni taloyhtiöillä varmasti tällä hetkellä tarkkailee, että miltä siellä omassa taloyhtiössä ne energiakustannukset näyttää. Ja neuvonnan näkökulmasta niin kiinnostusta kohdentuu ennen kaikkea sinne lämpöpumppuratkaisuihin. Puhutaan maalämmöstä. Erässä talossa puhutaan myös siitä, että miten sieltä poistoilmasta voisi lämpöä ottaa talteen lämpöpumppuratkaisuilla. Ilmalämpöpumppujen tilausmäärät ovat kaksinkertaistuneet aiempaan verrattuna. Viime vuonna niiden kysyntäpiikki oli toukokuussa, nyt jo maaliskuussa. Puolan sisäinen turvallisuuden virasto kertoo epäilevänsä 45 venäläistä diplomaattia vakoilusta Venäjän hyväksi Puolassa. Vakoojien epäillään toimineen Puolaa vastaan. Turvallisuusvirasto on välittänyt diplomaattien nimet Puolan ulkoministeriölle ja pyytänyt heidän poistamistaan maasta. Lisäksi Puola kertoo pidättäneensä yhden Puolan kansalaisen, jota epäillään vakoilusta Venäjän hyväksi. Epäilty on työskennellyt Varsovassa viranomaistehtävissä, joissa hän on käsitellyt arkistoja. Kiina suhtautuu kielteisesti Venäjän erottamiseen johtavien talousmaiden G20-ryhmästä. Yhdysvallat nosti aiemmin esiin mahdollisuuden erottaa Venäjän ryhmästä maan Ukrainaan kohdistuvan hyökkäyksen vuoksi. Kiinan ulkoministeriön edustajan Wang Wenbinin mukaan yhdelläkään ryhmän jäsenellä ei ole oikeutta erottaa toista ryhmään kuuluvaa maata. Wenbin sanoi toimittajille Venäjän olevan G20